Joo, eli siis mulla on tullut 10 tilaajaa. Se on aivan huikea määrä. Eli siis mä voisin nyt sitten kun tulee 15 tilaajaa, niin tehdä niinku Brain Blaster haasteen. Ja sitten kun tulee joku 30, niin joku chili-haaste. Koska en mä tarvitse mitään tilaajaa, niin kuin se, että mä tekisin jotain haastevideoita. niin. Eli siis tässä kohta tulee varmaan Brain Blaster haaste tai sitten kohta tulee chili haaste, kun saisi lisää tilaajia. Ja niin poispäin. Ja ulkona on aika kaunis sää. Joo, niin. Ja ei tässäkään blogissa sitten mitään ihmeistä, mutta tämmöistä vähän ilmoitusasioita vieläkin. Eikä oikein missään blogeissa mulla vielä ole ollut mitään oikeaa asiaa, että huomenna varmaan tulee joku ihan minusta jotain blogia tai jotain tämmöistä, en mä tiedä. Se on varmaan sitten kai. Se on heippa, moi!